Moi! Me mennään täällä Nero 800 kanssa, tietenkin Nero 800 kanssa, meidän eka adventure-mappi, joka siis tulee YouTubeen. Ja tää on tää Hypixelin servulla oleva Wrath of the Fallen. Se on ihan laitettavissakin mutta me nyt pelataan sitä täällä. Me pelataan servuilla yleensä näitä. Mutta Wrath of the Fallen on ihan kiva ja mä käytän tätä Atheris Ascended-mappia, siis tekstuuria. Hei! No niin, elikkäs valitaas tosta, ei toi. Ei! Tyhmää! Tietenkin me sitten Neron takia ei easyllä pelataankin. Kuole. Kiitos. Nyt sain vähän kostoa. Äläkä nyt rupea sitten itkeä. Älä paina sitä nappia. Paina sitä nappia. Oo. Tapetaan tollanen. Ei se on mahdollista. Ainakaan näillä tai on sun, mutta... Okei, missä me ollaan? Jaa, jos se on laivalla. Ja hei, täällä on vähän varusteitakin. Hei, täällä on parempia varusteita. Sulla on niin kiire aina kaikkea. Mikä mukaan sun erikoisuus on? Hei, täällä on miakka ja kaikkea. Tuutko ottaa? Joo. Aha. Hei, ota toi pullo. No niin. Mä menen heti ainakin vaihtaan. Moi. Juu, sulla on aika erikoiset käsitykset. Luuton näin mä nykyään mä täällä ihan... No niin, mutta... Nyt mennään. Eli tässä on nyt pikkasen tukalat tilanteet, ei tikalat tilanteet tai... Nero! Kalamuro! Ui! Tikalla tulanne! Kuoli. Rautamiakka. Mistä sä sen sait? Rautamiakka. Aja. Hei, mepäs painaa sitä isoa punaista nappia. No, nappia villan päällä. No niin. Mutta kannattaa ehkä syödä eka. Captain Hook. Mitä? Mikä se josko mä sain? Windporsa. Kai haluuks sä täältä hyvän jouska? Nero. Ota siltä, mä haluan sitten sen miaka. Ei rautamiaka, mutta no joo, kyllä rautamiaka se, jonka... Ei toi. Haluatko sä vähän ehjemmä? Annapaa joku rauta... Ei mitään. Sullahan on sellainen jo.
Ei kauan. Onko sulla yhtään rautamiekkoa? Yksi. Onko ei tarvi? Katos kuule. Okei. Okei. Ha! Osuma. Et vielä me painaa mitään nappia tai mitä. Mitä tullaan? Mä vaihdan tän kanssa. Tussakin vaihtaa ruokaa. Alhaalla on kama. Juu, sä voit ottaa tuo. Tää. Cooked salmonia. Täältäkin vaikka tollanen. Jätetään Neerolle vähän kans. Noniin, ota sieltä nyt kama. Ei monta potionia sulla oikein oo. Ai kiitti. Noniin, ookos valmis? On. Ajaa, näissä ei oo mitään enää. No. No, sorry. Help, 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 help. Jos sun aina pitää lähteä sinne, vaikka toiset tarvitset apua. No ihan sama, mä sain rautavarusteita. Sähän se tässä menetä. Vai sitä mä menetän kamat. Ei oikeesti. Ei tarvita tätä, kun tässä on vain breakdance jotain. Guardianset. Joko vaihdetaan tän tyypin kanssa. Kivasti ruokaa. Noniin. Nyt Neero voit tulla mun perässä. Mä oon vaihtunut. Kuole. Joo, tätä lihaa. Jee, tätä mä oon aina halunnut. Pros, escape. Hei. Minun kammoilla. Ja sun. Saanko nähdä sen rautamiekon? No auta, niin saat. No niin, tuus nyt tänne, niin saat. Caveman's Pants. Saat nää hostia, Miaka. Okei. Meillä on juutossa maassa. Ui. Joo, hyvä, miten sä sieltä asti näet? Aika nopeita. Nyt juostaan. No niin, osus nyt. No niin. Nyt menee ihan hyvin.